Kannustaa silleen kuomaan, että on joku tuttu menee juo kyllä.
Kerstin Storsven, Mihail Puhruhin, Katri Hautakangas, Jukka-Pekka Priiman, Otso Ikonen, Lasse Rantala, Harri Kuisma. Nyt näitä tulee ihan yhtenä liukuhihnana. Nyt se alkaa olemaan silleen, että siellä on semmoinen hyvä helminauha näkyy sinne Lahdelle asti. Sieltä hän tulee. Viimeinen lähti 15.46. Ja siitä nyt annetaan nyt tunti, vaikka armon aikaa, niin 16.46. Meillä on puoli tuntia melkein vielä. Yli puoli tuntia näitä rantautumisia tässä nautittavana. Juuri näin. Minkäs kerran näitä rantautumisia pitäisi nauttia? There you go, Tri Fashion in the house. Let's hear the Tri Fashion. Hyvä Tri Fashion. Anna palaa. Siellä tulee tämän esiin urheilijoita. Ne on käynyt uimassa 1,9 kilsaa. Sitten on siitä pyörällä 90 ja nyt ne on juoksureitillä. Anna palaa, anna palaa. Eikö mikä kuvaa ollenkaan? Matias taitaa kuva. Mitä muuta hyvä julkus? Laita jotain. No niin, siellä myös
No nyt se Come on.
meni naisia usein. Onkohan naisil sama matka vai eri matka? Mika, onks tiedä? Mä en tiedä. Se on puolin maratonin, mä luotan sama. Niin, mut onks toi pyöräily ja... On sama. Hyvä. That is our second place lady. Let's hear it for Mirka Vahtera from Triathlon Suomi. In that blue and red suit. Tässä on reitti. Lähtevät täältä. Lähtevät täältä, menevät Niemenkadulle. Menevät Niemenkadulle. Ja tuolla kulvanemassa. Siis juoksuna. Tuolla noin. Joo. Sitä jää tämän. Se käy tämän. Se vetää täältä. Se vetää täältä.